9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Peli käy! Oh. Asuma. Siinä oli koppesi vieressä vielä. Ai saatana, että tuli nää peltas. Ai niin, sun pitää laskea. 3, 4, 5. Oli okay. Rakeista. Otetaan vaan, joo. Ihan on paljon. Okay. Otetaan keihästä. Tippunu, tarka. Tippunu. Joo, tippunu. Mistä niitä tulee? Tippunu. Tippunu! Ei. Ah niin, 1, 2, 3, osuma! Mä katsoin. No joo, okei. Okay. Onu. Mä kuulin, kun toi oli tuolla, mutta mä luulin, että se meni jonnekin muualle. Mut se olikin. No, toi nyt oli vähän tommonen, että... 1, 2, 3, 4, 5, tarka. Mikä viimeinen oli? Sarka. 1, 2, 3, 4, 5. Sarka. Ah, sorry. Osuit aseeseen. Osuit vaan muun. Sä ei kaivata pistoolia niin nopeasti. Nyt mä ainakin huomasin, että tuli aseeseen eikä näpeillä. Täältä saa taas kaveri! Täällä on tippunen. 1, 2, 3, 4, 5 keihäs. 1, 2, 3, 4, 5 keihäs. Joo, otetaan nääkin mukaan. Täällä on keihäs! Keihäs! Älä saa muuta valoja. Keihäs, keihäs! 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 Keihäs!